Representing Finland, we have Sina Talvensola. Me tultiin nyt tänne Peter Pan Parkkiin ja täällä näyttäisi olevan vesi aika korkealla, mutta se kuulemma lähtee tässä onneksi laskemaan. Me just juteltiin tuossa semmoisen amerikkalaisen herrasmiehen kanssa, joka kertoi meille, että joo, se saattaa nousta välillä tällain, mutta kyllä se sit siitä parin päivän kuluttua laskee, mutta nyt on vähän hankala heittää tuolta tiiltä. Onneksi tää ykkösväylä sentään on kuiva, joten lähdetään vaan heittää sitä. Löydettiin väylä 5 ja tässä kyllä pitäisi olla veden ylitys, mutta musta tuntuu, että sen ei kuulu olla ihan näin iso. Tää treenaaminen täällä on kyllä nyt astetta hankalampaa tänä aamulla, kun tätä vettä on oikeasti niin paljon, että se peittää nämä korit, se peittää heittopaikat, se peittää tiet toisille heittopaikoille, että nyt on kyllä vähän hankalampi treenikierros. Nää jenkeis kyllä ottaa tän saariväylänkin aika kirjaimellisesti. Tulviva Peter Pan Park on nyt jätetty taakse ja me ollaan nyt täällä Emporia Middle Schoolin pihalla, jossa järjestetään nämä field eventit, joista parin mäkin osallistun, joten lähdetään vaan katselemaan, että minkälaista täällä on.
it going? Yes, so all I need is $20 in your name. Yeah. Me ollaan nyt täällä Hammond Parkissa Paige Piergasin Butter Challenges ja tuli vähän äkkiseltä, mutta ajateltiin lähteä tänne nyt vielä täksi illaksi. And it's Sina. Sina. Right. The 15 and under junior. Nyt on Butter Challenge pelailtu. Mä voitin sen, sain tämmösen kivan custom-markkerin ja sit kans nää kiekot millä mä heitin, niin mä sain niihin Paigein nimmarin. Oli kyllä tosi kivaa.
Näistä kisoista on nyt kulunut jonkin verran aikaa ja näin jälkeenpäin mietittynä mulla meni kyllä ihan hyvin siellä, vaikka se tuntuikin vähän huonosti menneeltä silloin paikan päällä. Ja just sen takia, että mua alkuun vähän jännitti. Totta kai jännittää ekaa kertaa ulkomailla kisata varsinkin noin isoissa kisoissa. Ja alkukierrokset vähän sitten sotkikin mun tulosta, mutta onneksi koko kisat ylipäätään meni mulla tosi nousujohteisesti ja mä paransin kierrokselta ja onnistuin nousemaan 5. sijalle, joka on kyllä mun mielestä näin jälkeenpäin ajateltuna tosi hyvä saavutus mun tonhetkisillä taidoilla ja kaiken sen jännityksen alasena. Harmillisesti tosin mä jäin just finaalin ulkopuolelle, enkä päässyt pelaamaan Country Clubille, mistä just nyt näkyy video, kun finaalinelikko meidän sarjasta avaa. Ja jäin just palkintosijojen ulkopuolellekin, koska palkittiin 4 parasta ja mä olin just 5. Mut joo, en kyllä voin sanoa, että hävisin paremmillani. Tein parhaan ja se riittää mun mielestä. Sitten kans semmosia juttuja tuli huomattua tuolla, että esimerkiksi sponsoroimiskulttuuri noin junnujen suhteen oli tosi erilainen Suomeen verrattuna. Että siellä järjestään ihan kaikilla oli joku sponssi ja mä pääsin juttelemaan jopa alle 12-vuotiaiden kanssa, jotka oli saanut valita useamman sponsorin väliltä, että kenet ne halusi sponssaamaan niitä. Et oli kyllä tosi erilaista ja mielenkiintoista huomata se. Sitten toinen juttu, minkä huomasin, niin mun olisi ehkä kannattanut harjoitella tavaamaan mun nimi englanniksi, koska mä en osannut ja se aiheutti aika paljon säätöä, kun ne ei siellä osaa ihan samalla tavalla kirjoittaa nimiä, vaan kun sä sanot sen, vaan usein joutui just tavaamaan ja sit mun nimi luki ihan eri tavalla kaikissa papereissa, mutta onneksi siitä ei sen suurempaa draamaa aiheutunut kuitenkaan. Toinen juttu, minkä huomas, niin ilman autoa ei vaan pärjännyt. Käytännössä kaikkialle piti mennä autolla, koska siellä ei ole samanlaista kävelytie ja tämmöistä kulttuuria kuin Suomessa. Ja tässä just äsken näkyy toi Hopin, joka siis voitti meidän sarjan finaalikierroksen viimeinen putti, jolla se sitten voitti tämän koko kisan. Ja joo, oli kyllä ihan älyttömän upea reissu ja tosi hienoja kokemuksia tuli sieltä. Ja uusia kavereita oli ihan älyttömän mielenkiintoista, mukavaa päästä tutustumaan uusiin ihmisiin ja näkee tuommoista ison kisan meininkiä ja kaikkea. Oli kyllä hyvä reissu. Vähän sinne on kyllä ikävä. Jos joku nyt suunnittelee tommosen kisareissun tekemistä just Junior Worldseihin, niin ottakaa vaan rohkeasti muhun yhteyttä. Mä annan tosi mielellään vinkkejä ja kerron, miten me tehtiin toi reissu noin käytännössä ja järjestettiin kaikki, että mielellään autan ja neuvon, jos jollain on semmonen suunnitelmissa. Tähän loppuun mä haluaisin vielä kiittää kaikkia, jotka tuki mua ja mun reissua, koska se ei todellakaan ole helppoa matkustaa maailman toiselle puolelle, eikä mitään kauhean halpaakaan, joten tosi iso kiitos kaikille mun tukijoille ja kaikille niille, jotka mahdollisti tämän reissun. Nyt alkaa riittää toi taaksepäin kattominen ja seuraavassa videossa suunnataankin jo katse eteenpäin ja tulevaan kauteen. Nähdään radoilla ja muistakaa, että tytötkin fribaa!